Tässä reissuvideon osassa 15 saavutaan vihdoin Kristiina kaupunkiin, yhteen Suomen kauneimmista rannikkokaupungeista. Luvassa on Pukisaari Camping leirintäalueen kierros, merituulen tuoma tunnelma ja pientä yllätyksiä matkan varrelta. Katsotaan millainen paikka Pukinsaari nyt on ja lopuksi käännetään keula kohti kotia, mutta ei ennen kuin on tutkittu leirintäalue viimeistä nurkkaa myöden. Ei muuta hei kun videon pariin. Kristiinan kaupunki. Me ei nyt tultu jo joen viereen. Me ollaan niinku täällä vähän niin sanotulla toispuolella eli okei mun mielestä nyt. Jos tästä jatkaisi suoraan eteenpäin, niin tää veisi suoraan leirintäalueelle. Mut pitäis saada käytyä huoltoasemalla. Ja sit en tiedä tarviiko kaupassa käydä, että mikä juttu. Tässä me käveltiin silloin porukalla pari vuotta sitten. Tehtiin sellainen pitkä kävelylenkki. Käveltiin täällä asti. Kyllä tää tuttua seutua on. Ei me ihan keskustasolla se on tuolla ylös. Tästä on paljon kuvia tästäkin alueesta. Katos hei Knaussi tossa. Sun Traveler. Vähän pidempi malli vielä kuin tää. Siinä on peräylitystä. Siinä on sama ongelma kuin tässä, että toi on todella matala. Leirintäalue on tossa suoraan, tuolla on merkkikin siihen. Tän talon juuresta on otettu kuvia. Ja tuossa rappusilla on. Tää on niinku keskuskatua vähän niinku. Tää on hieno kaupunki, vanha. Puutaloja. Kaikki kaupat on muistaakseni tuolla toispuoli okkeen, että mennään sinne. Sinne sitten, tuossa on joki välissä. Mikä vähän niinku jakaa tätä. Täällä on niinku tällaisia katuja. Täällä on myös paljon turisteja täällä kaupungissa, koska tää on tämmönen vähän vanhempi. Niin tässä on niinku lähinnä keskustaa. Olisiko tori ollut tossa ihan lähellä? Tässä taitaa olla tori. Siellä on aamutori vielä menossa. Sitten kesäkahvila ja kesäbaari. Tuolla on supermarketti K ja tuolla on S-marketti. Isä, oliko täällä jossain huoltsikka? Tossa on SEO. Katsotaas, me vedetään ehkä vähän jonoon, me ajetaan tosi hitaasti. Annetaan vähän kaasua tollain. Oliko tossa seossa? On tossa juu, sieltä saadaan varmaan ilmaa. Jaha, karavaanari moikkaa. Siellä se moikkas. Sieltä hakee ilmaa. Musta vähän tuntuu, että täällä ei oo ilmaa. En ainakaan löytänyt mistään ilmapistettä. Täytyy oikein vetää vaikka tuohon parkkiin ja katsoa karttaa, että olisiko täällä jotain muita huoltiksia, koska täällä ei kyllä ollut ilmaa missään. Erikoinen sitten, kun ei oo ilmaa. Päätin, että mä käyn kysymässä. Mä voisin kahviakin ottaa. Tää on vähän muutakin kuin pelkkä kahvila. Näköjään täällä on valokuvausta ja sitten täällä on tämmönen kyläkauppa kans tässä. Tauluja ja vaatteita ja muistoja. Aika jännä. Voi siellä on kakkua ja kaikkea. Siitä sitten vaan kahvit niskaa ja täällä ei oo takeaway kahvia. Täytyykö mä oikein jäädä tänne kahville? No, siinä tuli tavattua ihmisiä ja juteltua niitten kanssa, semmonen vanhempi pariskunta ja todella mukava. Ja toi kahvila on muuten, ai että, siellä oli kaikkea. Ja kahvikin oli hyvää. Nyt täältä ei saa ilmaa, et katsastusasemalla ja ABC on 5 kilsan päässä, että se ilmauttaminen nyt jää välistä. Et leirintäalueella yleensä löytyy ilmaa, mutta kun tää ei oo SFC-leirintäalue, niin se tietysti muuttaa asiaa, että yleensä niissä ei oo ihan kaikkia tämmösiä erikoispalveluita. Mäpä käyn tossa S-marketilla kääntymässä, että semmonen pieni plääni. Siellä vähän rakoilee pilviä, sieltä tulee aika hyvin sähköä itse asiassa aurinkosta nyt tällä hetkellä. Että me välttämättä tarvita sähköpaikkaa, jos tällä ei jatkuu. Me saadaan tuo akku kyllä täyteen. Tää on kans tämmönen vanha puutalo. S-marketti. Ei ihan joka päivä nää tämmösiä. Ihan moderninen täältä sisältä.
mennä tänne. Ei tässä ole niinku mitään ihmeellistä. Tai joku vähän uudempi rempattu tai jotain. Haetaan vaikka leipää ja pitäisiköhän voitakin ostaa. Sitä sit olisi ainakin, jos sitä ostais. Mitäs muuta? Salaattia on. Ei täältä oikeastaan tarvita mitään muuta kuin leipää tai sämpylää tai jotain. Mut joo, tämmönen. Näin. Sitten mennään leirintäalueelle. Leirintäalue on niinku tuolla, missä on toi niemi. Se on niinku siellä. Ei tarvita navigaattoria, tää on niin tuttu paikka. Mut sen muistaa, aina kun täällä on ollut, niin täällä on aina ollut tosi tuulista. Et se on niinku semmonen, mitä on jäänyt mieleen. Mennään nyt keskusta centrumi, vaikka se tässä nyt jo onkin. Nyt me mennään samaa tietä, mitä äsken tultiin, mutta toisinpäin. Ei täällä on tasa-arvoinen risteys. Tasa-arvoinen risteys näyttää olevan. Ja täällä on toritoimintaa ja 17 näyttäisi olevan, mutta nyt alkoi aurinko paistaa, että se on sen takia. Tuossa on leirintäalueen merkki 1,4 kilsaa tossa. Tossa noin, et jänniä nää kadut, että mites me tästä mahdutaan. Odotetaan, että toi henkilöauto tulee tuolta. No, tää on tosi ahdas. Tuossakin on jonkun piha, se on vaan tuolla välissä. Sitten tuolla on pyöräilijä on tuolla myös. Ja takana tyytättiin. Eikö ymmärretty, että täältä ei pääs kulkee? Aika ahdas on. Näillä mennään. Olisiko se ollut suoraan vai oikealla? Kyllä se oli suoraan. Taas kaasuun. Niin ja traktori tulee. Tästä mahdutaan kyllä molemmat. Siellä osuu puskat osuu. Täällä on kyllä paljon tämmösiä puutaloja. Ahtaita katuja. Varo ettei osu mihinkään. Nyt ei oo ketään takana. On siellä Audi, mutta se saa olla siellä. Nämä on kaikki tasa-arvoisia risteyksiä, niin täytyy ehkä pikkasen varoa. Täällä on tällaista. Eri tuuli. Tuossa on camping. Oikealta tietä mennään, koska merkki on vielä siellä. Se onkin vähän tollain piilossa se leirintäalue. Se on tossa vasemmalla puolella jossakin. Siinä mennään niinku vähän välistä. Kyllä se tässä eteen tulee jossakin kohtaa. Täällä on vähän leveämpi tie. Tuossa näkyy jo lippu. Eli sinne me mennään. Tuossa näkyy myös merkki. Tässä on tää meidän leirintäalue, eikä näytä olevan mitenkään kauhean täynnäkään. Täytyy varmaan mennä ilmoittautuu tonne sisälle. Sitä autoa ängetään tässä tähän. Mä ajoin aika pitkällä huoltorakennuksesta, se on tuolla ihan päädyssä. Tänne toiselle puolelle tuo auringon takia. Mut joo, meillä on merinäköala. Tää on niinku ehkä enemmän järveä tai jotain. Tuo ei kyllä tullut nyt hyvin laitettua, mutta ei, sähköä ei tarvi, eli mä ajoin vähän niinku pois sähköpaikasta. Tää on niinku alamäkeä. Tässä on ihan hyvä olla ja tähän saa leiriytyä ihan katoksen kanssa, jos haluaa. Mä taidan tarvita. Retkituoli vois ottaa tohon pihalle. Täällä olikin vähän niinku kalliimman puoleinen tää homma. Mutta täällä on se hyvä puoli, että täällä voi niinku valita mitä palveluita sä käytät. Eli täällä oli Kemsan tyhjennys ja Harmaaveden tyhjennys, se maksaa 5 euroa. Niinku erikseen. Sitten täällä on henkilömaksu. Mutta 21 euroa maksaa yksi yö tällaisena ilman sähköjä ja ilman Kemsan tyhjennystä. Mä pärjään kyllä, kun mä menen kotiin kuitenkin. Niin. Ja vettä nyt vielä on puolet tankkia ylittä, niin ei tässä ole niinku mitään semmoista hätää. Mutta täällä on niinku ehkä enemmän tämmönen rauha, missä ei tarvii niinku pelätä, että joku tulisi sanomaan jotakin. Ja täällä on lähtöaika kello 2 huomenna, eli kello on nyt 15. Me aletaan tossa ruokaa tossa alkaisi tekemään. Vähän niinku, että tää on tosi hyvää maastoa, että tässä ei ole niinku mitään. Tää on tuulinen, mut se on tämmöstä välillä. Joskin vois käydä tyhjentämässä tietysti, että tämmönen kartta tää on. Me ollaan niinku täällä tässä. Täällä on mökkejä paljon.
Niitä tossa on. Me kävellään tietysti sitä alueen läpi myöskin. Eiliset pöperöt lämmitetty, ei muuta sitten kuin syömään. Ja tosiaan tuo harjakin tuli laitettua tuohon. Ton näköinen siitä tuli. Tuohon vois laittaa enemmänkin niitä koukkuja. Aikamoinen tuuli täällä käy. Tuolla on toi auto ja siellä tuli naapurikin. Roskajätökset. Roskikset tonne. Näissä kyllä käydä vielä siellä. Täällä varmaan tuulee, että mikrofoni varmaan hyvää. Täytyy käydä infopisteellä kysymässä tosta kemiallisen WC-tyhjennyksestä, että sisältyykö se nyt tuohon vai ei, koska tuossa on hintaongelma. Etis hinta on 20 ja mulla niinku otettiin 16 €. Siinä on tietysti -2 € SF Karavan kortti. Mutta se ei siltikään niinku ole yksi yhteen. Mä en tiedä mikä juttu toi nyt on. Kenellä kerralla haastavaa. No niin, päästiin eroon Roskiksesta. Tämmönen leirintäalue. Tää on tosi pieni. Täällä on 100 paikkaa karavaanarilla kuitenkin. Tossa on takana lisää. Sitten täällä on mökkejä tälleen ripoteltu. Tossa on joku wifi-antenni tai joku tossa, mikä ei oo käytössä varmaan meille. Asuntoauto ei tullut lainkaan tää wifi. Jos mä tekisin wifi, niin mä laittaisin tohon noihin tolppiin antennit, et mahdollisesti, et hernetillä sit vetäisit sen. Se langattomastikin tosta voi saada tehtyä. Se on aika harmillista, kun monet ulkolaiset tulee ja sit se wifi vaan toimii tuolla infopisten tykönä, et se tietysti nyt. Tuolla on paljon porukkaa tuolla rannalla. Toi auto ei oo asianmukaisesti parkkeerattu, koska sinne ei... No okei, kyllä sinne ehkä täyttyy se 4 metriä, mutta jos nää avaa markiisiin, niin se oli siinä sit se 4 metriä. Joo, tossa pätkäs tuo video ja olin tossa selittämässä, niin kuin tosta näkyy matkailuautot 20 € ja sit siihen henkilömaksu päälle ja sit tuolla ihan alhaalla lukee kemiallisen WC-tyhjennys ilmainen, että toi on vähän niinku sillai hassua, koska tää on niinku netissä ja sit se toinen paperi, mikä sieltä tuli, niin se siinä lukee eri lailla. Mut joo, se selviää tässä videon lopussa, millain tässä kävi. 12 voltin ryhmät. Tää oikeapuolimainen on valoryhmä. Mä tiedän se siitä, kun mä laitan valokatkaisia ryhmän pois päältä. Ja tää on kiinteä sähköryhmä. Ja sitten mä huomasin, että täällä ylhäällä on styroksia, että semmonen niinku kattovärkki. Tuolta pitäisi sit saada vedettyä kourua pitkin tonne asti niinku tää piuha. Sitten sai etsiä, että miten me saadaan johto sinne, mutta mulla tuli mieleen, että mulla oli noin kaapelit tuolla. Mä sain se vedettyä läpi tänne. Mä teippaan tuo johdo siihen ja mä saan vedettyä se johdo sieltä. Vedettyä molemmat piuhat. 12 voltin kiinteäryhmä ja valoryhmän. Vedetään 2 syöttöä tänne. Sitten meidän täytyisi tehdä tuo reikä tonne ylös jollakin tavalla. Mutta ainakin ne nyt tuli vedettyä ne piuhat ja se on nyt P-asia. Täällä se on toteutettu niin, että sininen on plussa. Mä kytkin sen sit samalla lailla ja laitan tuon ainakin kansikin. Ei siinä ole enää mitään asiaa. Siellä on nyt jännite tuolla piuhassa. Täällä on oikeanlaiset asennusjuomat, kun lähdetään tätä nyt täytyisi tehdä niinku reikä. 25 tässä jo 25. Ja sitten me vedetään siihen tehdään tolla ensiksi reikä. Sitten me lykätään tuo siihen. Ja sitten me sahataan se.
Hiukan on muuten sitten paksua puuta tässä. Toi ovikin on yhtä paksu. Todella paksua. Vähän härskii vetää käsin tätä hommaa. Tätä reikää. Ei mikään nätti asennus, mutta vähän naarmu tuli tohon. Mutta toimii. Se saa olla siellä. Naapuriauto Starlinkki tuolla maassa. Oli vähän laantu täällä. Pitäisikö lähteä vähän kierrokselle? Se itse asiassa tuulen suunta kääntyy. Tänne on tullut paljon enemmän noita matkailijoitakin. Tossakin on porukkaa. Nyt se tulee niinku tuolta päin, kun se tuli viimeiseksi tuolta. Käydään huoltorakennuksessa. Onneksi mä otin kuva sit koodista. Huomenna aamusti vois jättiä lähtöä Poriin päin. Tää reissu vähän niinku jää tähän sitten, et nyt on niinku keskiviikkopäivä. Ja vois poimia likan siitä hukkaa ja mennä kotona käymään tai sitten mennä jonnekin reissuun uudestaan. Et katsotaan nyt mitä keksitään. Et täytyis kotona hoitaa nurmikon leikkuut sun muut. Sielläkin tulee oltua hetken aikaa. Oikeastaan kotoa mä en tarvi mitään autoa. Mulla on kaikki tarvittava mukana koko ajan ollut. Tässä on näitä mökkejä nyt sitten. Kävellä tuonne huoltorakennukseen. Me vähän niinku ehkä kierretään täältä. Tuohan oli melko tyhjä silloin kun mä tulin. Porukka tulee aika myöhään, niin kuin mäkin yleensä tuun poikkeuksellisen ajoissa. Nytkin tuli tänään vähän ehteen vähän touhuumaan. Oli se aikamoinen veto, se johdonveto sieltä. No nyt on jännitemittari kytketty. Pitäis ne kytkimet vielä siihen laittaa ja valonauhat siihen sit vielä laittaa. Ehkä se tärkein on se siinä pöydän yläpuolella oleva nauha. Niin siihen nyt varmaan ekaksi pitää laittaa. Mut sähköt on vedetty nyt valmiiksi tohon niinku ulko-oven yläpuolella. Niin siitä pystyy vetää siihen keittiötaso alle. Pystyy laturin vetää. Sitten pystyy ulkopuolelle vetää myös. Sitten niinku vähän niinku valoa. Tuossa tosiaan mökkikansaa on paikalla isoimmissa mökeissä. Osassa näissä on vessa ja suihkukin jopa. Huoltorakennusta. Tuolla takana on aktiviteetti jonkun verran silloin sakkiin ja mitä kaikkea. Silloin kun olen ollut viimeksi täällä, niin mulla oli paikka tuossa keskellä nurmea, missä toi teltta on, niin tällä puolella. Niin siitä oli lyhyt matka tuohon huoltorakennukseen sitten. Silloin oltiin kyllä aurinkopaneelia varassa eikä ollut sähköä. Ja tossa on puita, että se oli kyllä sillä vähän huono paikka. Tuo nykyinen paikka tuolla takanahan on niinku ihan erinomainen. Se on melkein ainoita paikkoja, mihin paistaa aurinko niinku koko ajan. Niin se on nyt niinku jäämässä noiden puiden taakse, jollei me emme voi mitään. Ja katsotaan tosta kuvasta se koodi. Tässä on niinku keittiöt ja pesutupaa ja eli täällä on niinku 8 € maksaa. Täällä täytyisi varmaan olla omat pesuaineet, mä uskoisin, että täällä on yhdet koneet. Tämmönen paikka. Siellä oli matto välissä, ihmettely kun oli auki. Naisten vessa. Miesten vessa onkin täällä takana. Tuossa toi sakki. Katsotaan, sitä on niinku, mä katson se koodi. Eli 1-3A. Täällä on suihkut samassa. Juu, huomenna voisi tulla tänne suihkuun. Sitten on vessa täällä sitten ja tän näköiset. Kyllä. Tossa on toi kuppila. Siinä on terte.
Siellä on varmaan oikeudet. Tässä on suppilautojakin. On vaan niin kova tuuli, ettei kiinnosta mennä tonne istumaan. Dumpattu joku pakastin tänne. Sitten siellä on tää on varmaan henkilökunnan varasto. Tossa on muuten roskikset. Ja siinä on muuten grilli samassa. Pitäis katsoa noi Kemsan tyhjennykset ja ajokaivo. Kyllä mä tänne ajattelin ihan valmiina ajaa. Saadaan nekin sit tyhjäksi. Tärkein on se, että onko täällä vettä. Niin katsotaan mitä tuolla lukee. Kenellä se kynnyspaikka rakennuksen päädyssä ja ajokaivo. Ja vessa. Täällä on toinen vessa. Tuossa on varmaan ajokaivo. Joo. Tossa. Ja rakennuksen päässä se on täällä. No niin, täällä lukee juomavesi. Tästä on tankattu autoon juomavettä. Sitten täällä on täällä on PC. Uuttelee vähintään 2 kertaa, mutta sehän on niin itsestäänselvyys. Ei oo mitenkään. Tuossa minigolf-radat jännästi laitettu vinottaita. Aika perusrataa on. Tuolta saa varmaan mailo tuolta sitten. Se miesten vessa on varmaan tolla puolella baarista sitten varmaan käytössä. Linnutkin tykkää. Joo, siinä on kaikenmoista, joo. Kunnallistekniikka uusittu tässä lähivuosina näköjään. Siinä on sit se päätie, mitä kautta me ajettiin ja tultiin tuolta. Se niinku päättyy tonne. Se VC-homma vois huomenna kysellä ennen lähtöä, että se sopiiko tuo ottaa siitä vettä. Siinä on käynyt meidän kommunikoinnissa semmonen ongelma, että se, kun mä kysyin, että mitä se tyhjennys, niin kuin, missä se on, ja se sanoi hinta. Se varmaan tarkoittaa hinta, jos et sä leiriydy. Se on varmaan joku tämmönen homma. Uskoisin näin. Kyllä mä aion kirjoittaa palautteen, jos ei saa tyhjentää leiriytyjä. Aika pahasti menee palautetta samaan tien tonne. Ei oo kukaan laittanut grilliin. Tuulet vielä. Voi olla, että tuolla perällä on toinen grilli. Mennään sinne rannalle seuraavaksi. Tässä näkyy vähän tarkemmin tää grillitilanne. Ei täällä on niinku 3 tommosta poltin tai tommosta ritilä-hommaa ja puut on varmaan. Hyvä kysymys. En tiedä missä puut on. Kyllä täällä puita pitäisi olla. Ainahan näissä on. Jos ei ole, sekin on iso miinus. Mä en muista, miten tää oli tää puuhomma. Tuossa on kanottia ja sitten vähän polkuvenettä, jos haluaa lähteä. Tuossa on uimarantakin, tämmönen pieni. Saunat taitaa olla tossa. Ja täällähän ei ole yleisiä saunavuoroja, että ainoastaan vuokrasauna on täällä saatavilla. Joku uskaltanut laittaa markiisinkin. Siellä on näköjään joku eläin on mukana. No, tossa on niinku se saunalaiturikin. Tuolla on saunalaituri. Siellä on joku saunas, koska kuuluu suihkun ääni. Tossakin on tommonen boksi. Ei toi kyllä antennivahvistin voi olla. Ei se voi olla noin iso. Kyllä se muuten voi ollakin, koska sieltä tulee johdot siihen. En osaa sanoa. Sitten on joku kausipaikkalainen. Oika on ollut tossa, nekin on ajanut siihen. Juu, siellä on tölkkiä pöydällä. Joo. Kello on nyt niinku 8:30, et
En mä usko, että tästä kauheasti enempää täyttyy. Ringon kannalta tohon nyt paistaa vähän vielä varjosta. Eli tuolta. Toi on viimeinen paikka mihin se paistaa ja tohon. Ei täältä ei saa eteenpäin. Katos, toi oli ulkomaalainen tuo nainen tossa. Kun mä moikkasin sitä, kun se moikkas mua ja mä moikkasin sitä ja sieltä tuli vähän niinku semmoista yleisluontoista moikkausta, ettei ollut kielestä mitään selkoa. Mut hän majoittautuu siihen pakkuun. Siinä on joku vaan vetänyt tuohon rannalle. Siinä on lapsia sun muuta, et kiva paikka. Tähänkin voi vetää vielä, jos ei sähköä tarvi. Tossa on kokoontumispaikka. Sitten täällä on näitä sammuttimia vähän niinku, missä on punasta tollain tolpissa, et jos jotain hätää tulee, niin uskoakseni puukopit. Ei ne kyllä vessojakaan ole. Äkkiä se selvitetään. Okei, on ne pukukopit. Ihan tyhjä. Ei ollut kukaan asumassa siellä sisällä. Tuossa leirintalue päättyy aita. Tää on niinku julkista rantaa. Ja julkisen rannan parkkipaikka on tuolla. Siinä olisi muuten kova puska. Voisi tulla ehkä sanomista. Kielto tuolla leirintalueen päässä ei ole läpikulkua rannalle. Se on sen takia, kun täällä on jauma-alue sille. Joo, tuolla lukeekin yöpyminen kielletty. Mutta toi ei ole vissiin niinku laillinen, koska se on valkoinen pohjakait. Siinä se sitten on. Joo, katsotaan toi. Tuolla on julkisen puolen niinku fasiliteetit, katsotaan ne. Joo, yöpyminen uimarannalla kielletty. Ja tarkoittaa lähinnä telttailijoita. Mikäs tää homma on, että täällä menee sähköjohto puuta pitkin tonne ojaa. Meneekö tuo työmaakoppiin? Täällä on niinku suihkumiehet, sinne uskaltaa mennä. Okei. No tää on ihan yllättävän siisti. Tuo ratkaisu muuten ei oo kyllä nyt suihkulle kauhean hyvä. Erittäin siisti. Tässä on varmaan vessa. Vesivessa kesällä. Ihan hyvä. Sitten on naisten suihku. Täällä on leikkipuisto ja tommonen oleskelutila, jossa on vesipiste. Ja vielä toimii. Pisteet sille, ettei ole jäätynyt umpeen tai mitään tämmöstä. Tuolla on työmaa-aitauksia tuolla edessä. Tää ranta varmaan niinku loppuu vähän niinku toho. Tuosta reunasta vois päästä johonkin kävelee. Mut siinäkin on joku aita. Täällä on tämmönen merirosvolaiva. Onko nimeä? Ei ne oo nimennyt tätä. Tuossa on vaan merkki kompaan. Tää on aika uuden näköinen. Kiva lisä lapsille. Mut tuolla on joku hiekka-alue. Onko se niinku joku lentopallokenttä? Vähän siltä näyttäisi. Kyllä siinä on lentopallokenttä. 3 kappaletta vielä. Ja sit siinä on perällä on vielä yksi tommonen leveämpi versio tuolla. Se on nurmialuetta. Nää on hiekka-aluetta. Sitten täällä on vielä aitaus, ettei se mene ton veteen. Tää on aika hyvin pidetty. Sitten tossa on toi sininen alue. Sen takana on Raksa. Ulkopadel. Toi on padelkenttä tuo. Se on kyllä kans semmonen, ketä harrastaa padelia, niin aika hyvä plussa. Tähän tää päättyy. Raksa alkaa tosta. Enempää ei pääse kävelemään kuin tohon nurkkaan, mutta siinä ei ole nyt mitään.
Tuohon ne varmaan rakentaa jotain lisää. Saattaa olla jotain ulkoilujuttuja. Mutta täällä on nurmikko on hoidettu, niin kuin tästä huomaa. On aika hyvin hoidettu paikka. Tuolla on toi hauska linna tuossa saaressa. Tuolla tommonen näkötorni vai mikä toi jo. Siinä menee tuonne puusilta. Täällä on kova tuuli. Auto näkyy täältä. Täällä on joku tehnyt nuotio. Tää ei varmaan kauhean pitkällä uskalla tulla, kun täällä on vettä. Kaislikkoa. Polku menee tonne ihan päähän. Täällä on varmaan kuulkaas pojat käynyt kalassa. Saattaa olla joku kalastuspaikka. Täällä on kyllä vähän huono heittää virveliä. Tästä voisi ehkä saada heitettyä. Menee tohon kaislikkoon aika hyvin. Mennään takaisin autolle ja siitä sitten jatketaan iltaa. Ei ihan iltakahveja enää. Iltateet, iltapalaa. Ei väsytä oikein kauasti vielä tässä kohtaa. Voisi alkaa vähän editoimaan videoa nyt vaikka tässä loppuehtoasti. Tässä oli vielä tää uimaranta. Tuo laituri on vaan vähän hassua, kun siitä puuttuu palanen alusta. Oleva ihan siistiä hiekkaa, ettei oo mitään isompia kiviä. Tässä nyt tietysti on nuo, mutta en tiedä. Kuin lämmin vesi mahtaa olla, jos innostuisi hakea tuo mittari tuolta ja tutkimaan. Oon piirtänyt sydämiä tänne. Varmaan nuo lapset. Niin tällainen laituri, ei sinne voinut mennä. Ei voinut mennä ihan suoriltaan. Siellä vähän viileä oli, 14 astetta. Kyllä se vähän tuntui. Sisällä on 21,2 lämmit jo tällä hetkellä pois päältä. Ei tarvi vielä lämmittää. Hieman ilta on tyyntynyt. Kello on 12:30 yöllä. Mä tulin tänne laiturille, mä sain housut ylös. Tuli mittaamaan. Aika komea aamu. Tuli mittaamaan, mitä toi veden lämpötila on. Näyttäisi olevan 15 astetta. Joo, 15. Aika paha. Tosi kylmä. On ollut lämpimiäkin vesikelejä. Mennään aamusuihkuun. Oikein vessoihin. Täällä on porukka jo osasta lähtenyt. Kyllä mä niinku vähän päätin, että mä käyn vaan tyhjäämässä se kemiallinen WC ja harmaan veren tyhjennys ihan vaan suoraan, koska se lukee netissä, että se on niinku sisältyy siihen. En sitä sen enempää kysellä. Joo, suihkus tuli käytyä, lämmin vettä piisas, ei ollut mitään ongelmaa. Tällaiset näkymät on. Täällä on jollain vene. Tuolla on vesi. Juu, tosiaan. Tuossa vois vähän syödä aamupalaa ja pikkasen kattoo sähköposteja ja alkaa sit vähän pakkailemaan noita kamppeita ja tekee lähtöä sitten. Et Porin päin ajaminen. Tää reissu oli vähän niinku tässä. Ensi viikolla jatkuu Himokselle. Tarvis mennä. Et kyllä siitäkin tietysti video tehdään, mutta se on semmonen vähän enemmän kosteepuoleinen reissu sitten, että kun se on sen oloinen festari, että sieltä tulee sit juotua ja millaista kontenttia siitä nyt uskaltais tehdä. Tietokonetta mä ensin otan mukaan, että mun täytyisi niinku saada selvitetty tää tilaongelma nyt sit 4 päiväksi sitten. Et läppäri mä otan mukaan kyllä, mutta en pöytäkonetta. Täällä on ihan hyvät aamumaisemat, pieni tuuli, aurinko paistaa.
Kyllä se tästä. Sitten lähdön aika. Tämmönen leirintäpaikka. Tyhjensin ne kemsat ja harmaa vedet ja palautin toimistolle ja sanoin, että homma kunnossa, kysyin ja tuli vaan nyökkäys. Ei sitten sen enempää. Hyvin kaikki toimii. Nyt kohti matkalla Kristiina kaupungin keskustaa. Oikeastaan mulla ei ole täällä mitään. Mä oon nähnyt täältä vähän niinku kaikki, mitä nyt tarviikin nähdä. Ja ABC:llä käymään, hakee kahvia ja lähtee ajamaan Poriin päin. Kyllä se on vähän semmonen juttu, että sinne lähdetään tänään. Aina hiukan vähän pelottavina tämmöiset äkkinäiset alamäet täällä kaupungissa. Tää on se ahdas katu, mitä tosi jo aikaisemmin mentiin. Ja sitten tonne. Tuo pääsee tosta. Joku puhui rantatiestä, että rantatietä kannattaa ajaa. Mä avasin tuon kartan ja rupesin tutkimaan sitä rantatietä. Ja sitä rantatietä on ainakaan vielä. Että vähän matkan päässä on joku rantatie. Että täytyy katsoa, että mihin asti se menee. Se pitäisi mennä Merikarvialle. Että se niinku menee niinku vähän sinne. Sinne sitten menee. Joo, mutta täältä pois ajaminen on aika helppoa. Ja jos halutaan niinku Poriin päin mennä, niin tonne. Jos halutaan niinku toiseen suuntaan mennä, eli Vaasaan, niin voi lähteä vaikka tonne. Sitä kautta, mitä mä tuulin. Tänne pääsee kahta tietä. Kun arkipäivää ja puolipäivää vähän ylitte, niin täällä on toritoimintaa kyllä. Aika vähäistä kyllä tänään. Siinä on tori. On kyllä niin vinossa tääkin. Siinä on hyvä myydä sitten, kun on maa vinossa. Täällä on paljon turisteja, siis suomalaisia turisteja. On täällä myös ulkolaisiakin. On mahtava päivä. Ei tuule kauheasti ja on lämmin. Joku 15-16 astetta. Taisko toi mittari näyttää vähän enemmänkin. Enemmänkin sitten. Ei mitään. Kohti ABC:tä. Katsotaan millainen se on. Löpökulutukseni on tullut, että ollaan ajettu reilusti yli 300 ja vielä yli puolet tankkia. Ja me ollaan kyllä vähän ajettu miten sattuu. Et siinä on niinku tämmöstä ollut kehissä. Et nyt tultiin tähän Kristiinan kaupungin ABC:lle. Ja täällä on ihan karavan paikat, suurtehoslataus-asemat tossa. Tossa on karavan paikka 2 tuntia. Ei yöpyä, ei voi täällä. Ja se tarkoittaa sitä, että ne on niinku näitä pitkiä ruutuja. Että jos asuntovaunu ja auto yhdistelmällä tulee, niin saa tähän nätisti. Mulla olisi riittänyt tosta 2 ruutua. Yhteenkin se menee, jos se on vaan pitkä se ruutu. Dieselin hinta näyttäisi olevan 1,725. Nyt eletään niinku torstai-päivää muutenkin. Tää on tämmönen melko uudehko appsi näköjään, koska vielä sit mä en oo kyllä tähän ennenpää törmännyt. Kristiinan kaupunki ABC. Nää hakee sieltä kahvia ja tämmösiä juttuja. Vähän se sieltä. Päästään siitä ajelemaan kotiopäin. Sitä karttaakin vois tässä välissä tutkia, että mikä juttu. Mut komekeli on. Pieni tuulenpiire. Melkein sortsillakin voisi jo pärjätä. Tällainen. Siellä on vessat. Tuolla on tämmönen vähän erikoisempi myymälä. Tuo on tämmönen modernisempi pikkumyymälä, mistä saa sitten lähinnä juomista. Joo, nyt on kahvia haettu. Mä unohdin tossa muuten kertoa, että toi aurinkopaneeli on tuottanut puoleen päivään mennessä. Se oli jo vähän ennen puolen päivää. Niin se oli mennyt jo floatille ja siinä oli joku melkein 800 wattituntia oli ladannut.
puhtaalla aurinkotaivaalla kyllä saa akuston ladattua kyllä aika hyvin. Et periaatteessa täysin ei se lakuilma ja tuolta lähdin. Laturihiina vinku huomattavasti vähemmän aikaa. Katsotaan ihan liikennettä vähän täällä. Kävi laittaa ilmaa polkupyörää vielä tässä ABC:llä. Ei ainakaan vuotanut rengaset. Jotain positiivista, että se ei ole rikottu. Mulla on vähän niinku merikarvia kohdalla, että täällä on ollut aika rauhallinen liikenne. Saanut ajella melko rauhassa, kun tähän aikaan ajaa, ei ole mitään ruuhkaa. APR:ssä ei mene suorilla, en tiedä mikä juttu siinä on. Kotiin päästy ja toi nurmikon pituus on kyllä aika next level. Jos sitä hakis postit ja on toi kyllä, ei ole edes polviin asti, vaan vyötäröön asti melkein nuo pusikot tossa. Tälle tarvis tehdä kyllä jotain. Postilaatikkoa kansi ei oo auki, et se ei oo ihan ylitäynyt vielä. Hei, kiitos kun katsoit tätä videoa. Seuraavassa osassa lähdetään Likan kanssa vähän leirintäalueelle viikonloppureissulle kahdestaan. Se selviää siellä sitten, että mihin me mennään. Hei, muistakaa tykkää, kommenttia, hypettäkää. Se on hei hei.